Tervetuloa Messiliven mukaan. Tänään keskustellaan rekrykoulutuksesta, jonka kautta voi päästä V-mannille töihin. Minä olen Selina Varis Pohjois-Savon TE-toimistosta ja etäkatsojille muistutus, että voitte osallistua koko lähetyksen ajan keskusteluun laittamalla kysymyksiä, kommentteja sinne chattiin. Mutta jos katsotte Facebookin tai YouTuben kautta, niin sieltäkin otetaan mukaan. Mutta Twitterissä muistakaa käyttää aihetunnistetta Messilive. Pidemmittä puheitta, tervetuloa paikan päälle Janne Veeman. Kiitos. Kertoisitko vähän, että minkälainen yritys tämä Veeman on? Veeman on sellainen yritys, missä on töissä 110 työntekijää meillä tällä hetkellä. Meidän kotipaikka on täällä Kuopiossa. Sitten lisäksi löytyy muutamia sivupisteitä Mikkelistä ja Kajaanista, missä on muutamia kuljettajia töissä. Ja meidän pääsuoritealana on elintarvikkeiden siirto- ja jakelukuljetus, mikä tarkoittaa siirtokuljetuspuolella sitä, että haetaan elintarviketehtaalta elintarvikkeita tänne Savon sydämeen Kuopioon sitten, ja sitten taas jakelukuljetus tarkoittaa sitä, että jaetaan niitä taas kaupoille, ravintoloille, kouluille, keittiöille, kaikille, missä ne tarvitaan sitten, ja missä kokit valmistaa niistä sitten maittavia ruokia. Ja minkälainen työpaikka tai minkälaiset työpaikat tässä on tarjolla nyt? Eli nyt haetaan tähän koulutukseen 10 henkilöä, jotka työllistyy sitten autonkuljettajan tehtäviin, että vielä ei pystytä valikoimaan, että onko he tämmöisiä pitkän matkan autonkuljettajia vai suorittaako ne työtä tässä lähialueella tällä jakeluautopuolella sitten. Koulutuksen aikana selviää sitten henkilöisten kyvyistä riippuen, mihinkä työhön työllistyy parhaiten. No minkälaista osaamista tämä tehtävä vaatii? Valmista perusosaamista se ei vaadi minkäänlaista. Sen takia meillä on hyvä kouluttajafirma tässä mukana, Traffica, joka kouluttaa sitten ne tarvittavat taidot ja kortit ja pätevyydet näille henkilöille, että riittää, kun on vain perusterve ihminen, joka hakee tähän koulutukseen sitten ja haluaa oppia uuden ammatin itselle. No sitten tosiaan Traffikalta mukana oli Sivonen, huomenta. Päivää. Hyvää huomenta. Kerrotko vähän tästä koulutuksesta tarkemmin? Koulutus on räätälöity nimenomaan tähän tulevaan tehtävään ammattiin. Ja koko koulutus pyritään vetämään mahdollisimman käytännönläheisesti. Siinä on myös luokassa istumista, mutta sekin on rakennettu sillä tavalla, että se katkaistaan se luokassa istuminen aina välillä ja tehdään jotain käytännön harjoituksia. Ensin opetellaan teoriassa, miten asia hoituu, ja sitten mennään käytäntöön kokeilemaan, että miten se tehdään. Ja tehdään riittävän monta toistoa, että saavutetaan sellainen ammatissa tarvittava rutiinitaso. Miten kauan tämä kestää? Tämä on 140 päivää. Tämä menee ensi kesään tuonne heinäkuulle tämä koulutus. Kiitos. Lisäksi meillä on paikalla Juho Viljakainen. Terve. Terve. Eli sinä olet työllistynyt tai päässyt tämän rekrykoulutuksen kautta tänne Veemanille töihin, eikö vaan? Joo, kyllä. No miltä se, miten päätit tuohon koulutukseen lähteä mukaan? Olin just entisen kurssin lopettanut koulun, kävin vähän lisää pätevyyttä hakemassa, on siis sähkömies entiseltä ammatilta. Sitten olin just hakemassa töitä ja yksi lauantai ja ajattelin, minnekä sitä seuraavaksi pistäisi paperia menee, paperit menemään. Ja sitten tuli puhelin, että hei nyt, että jos ei ole mitään kummempaa, niin soitapa tuonne ja siellä olisi tämmöinen menossa ja yksi paikka on auki tällä hetkellä. Ja mä ajattelin, että no, minäpäs soitan ja lauantaina en tiennyt vielä mistään mitään ja maanantaina oli jo sitten firman liiviä painamassa, että aika nopeilla tahilla tähän lähettiin, mutta en ole katunut kyllä. Että. No minkälaista se koulutusaika oli? Se oli ihan, suht nopeasti meni ja ihan kyllä sanotaan näin, että aika niin kuin hyvin tuli sitä infoa ja tosi hyvä oli niin kuin laaja ja pätevä tuo kurssitus tähän niin kuin koulutus. Ja työssä oppiminen oli kanssa riittävän pitkä ja hyvä ja siellä sitten niinku tavallaan vahvistui nämä, mitä tällä oli niinku saatu pohjaa, teoriaa, pohjaa ja muuta, niin ihan. No entäs työpäivät, minkälaisia on ne? Aika vaihtelevia sanoisin, tosi vaihtelevia, koska niinku kelloajat menee ihan ympäri ämpäri, että voi olla teet yöstä aamuyöhön tai sitten teet niinku aloitat illalla ja menee kanssa sinne jonnekin aamun puolelle, tai sitten aloitat aamuyöstä ja menee iltaan, eli semmoisen päivävuoro, tai sitten niinku ihan ympäri. Saako niihin itse vaikuttaa, mitä vuoroa tekee? Joo, siis se on niinku toivottavaa, että niinku kannattaa, että vähän niinku työssä oppimisen aikana, kun olet niinku siellä, niin
vähän tunnustella, että missä reitillä olet mukana ja sitten mikä tuntuu niin kuin omalle tai niin kuin itse, että sille, että hei, tätä voisi ehkä haluta, niin sitten vaan ajoissa pistetään niin kuin infoa eteenpäin, että niin kuin tämä olisi semmoinen, mitä niin kuin haluaisi, että toivoisi, niin kuin, että pääsisi kokeilemaan tai ajamaan, ja sitä kautta se sitten lähtee. Niin kuin, että hyvä. Tässä vaiheessa chatin kautta on tullut kysymys. Anonyymi kysyy, että miten paljon kuljettajan tarvitsee osata auton tekniikkaa? Jos autolle sattuu jotain välillä, ettei toimi, niin mitä sitten? Ajaminen kiinnostaa, mutta en ole auton tekniikan osaaja. Sitä auton tekniikasta ei kyllä tarvitse nykyään tietää oikeastaan kuljettaja juuri mitään, koska ne on niin teknisiä välineitä, että ei niille pysty tekemään tien päällä mitään. Että käytännössä se on sitä niin kuin monellakin alalla, että sinne tulee sitä asentaja paikan päälle tietokoneelle ja pistää piuhan kiinni ja se tietokone kertoo asentajalle, että mikä siinä autossa on vikana ja sen mukaan siihen korjaustoimenpiteitä voidaan tehdä paikan päällä. Että kuljettaja kun riittää käytännössä, kun hän osaa vaihtaa auton polttimon, mikä opetetaan tässä kurssin aikana sitten, niin niillä teknisillä taidolla kyllä pärjää tässä meidänkin firmassa erittäin hyvästi. Eli ei kun hakemaan. Kyllä. Seuraava kysymys, anonyymi kysyi, että oliko B-ajokortti varmaankin pakollinen? B-ajokortti on pohjavaatimuksena. Siitä lähdetään sitten rakentamaan sitä kuorma-autoa ja eteenpäin näitä osaamisia. B-ajokortti pitää olla voimassa. No vielä Jannelta kysyisin, että minkälainen te olette niin kuin työnantajana? Miten pidätte huolta työntekijöistä? No totta kai sillä tavalla, että kaikki perusasiat on meillä kunnossa. Palkkaus on TESin mukaista. Sen päälle maksetaan jotakin pientä bonusta, voi saada aika ajoin sitten, että maksetaan jotakin henkilökuntaetuja, voi tulla vaikka, että jotakin harrastekuittia vastaan tai muuta pystyy osoittamaan, että on tehnyt, on aktiivinen myös vapaa-ajalle ja pitää huolta itsestä, niin voi sitten saada sitä ihan rahaa vastaan, tai rahaa saa sitä kuittia vastaan takaisin itsellensä sitten. Ja sitten meillä on erittäin laaja työterveyshuolto olemassa, ja sen päälle olemassa myös tämmöinen laaja työterveysvakuutus, mikä myös kattaa kaikki vapaa-ajalla sattuneet vahingot ja ynnä muut, ja se sisältää myös erikoissairaanhoitoista, minkä harvoin pääsee, millä tavalla sillä vakuutuksella se on joku oma hoitovakuutus tai muuta, niin se ei välttämättä kata semmoisia, mutta tämä meidän vakuutus pitää sisällä myös tämänkin sitten. Hyvä, kiitos. Ritva Iivarinen TE-toimistosta, terve. No tervehdys. Mitenkä tähän koulutukseen haetaan? Voi koulutukseen on ihan... Tämä mikki auki nyt on. Koulutuksia on ihan helppo hakea, eli TE-palveluiden sivuilta TE-palvelut.fi ja haussa oleva työvoimakoulutus esimerkiksi sen kautta. Siellä on sitten rekrykoulutus VM. Kuka tähän voi hakea? No tässä jo Olli ja Janne varmasti tuossa kertoi, että hyvin semmoisia pohjavaatimuksia meillä ei ole, mutta sanotaanko näin, että anteeksi, semmoinen noheva kaveri, joka haluaa tehdä kuljetusalan töitä ja tietysti motivoitunut sitten sille alalle ja tietysti työnantajalle. Pitääkö olla meidän hakijana, työhakijana, että voi hakea? No työvoimakoulutus lähtee aina siitä, että henkilö on työtön, työttömyysuhan alainen. Työttömyysuhan alainen on hyvin semmoinen laaja käsite, mutta no sanotaanko näin, tämä aina kiinnostaa sitten henkilöitä, niin tosiaankin työhakijana ja työttömyysuhan alainen on esimerkiksi sellainen henkilö, joka on määräaikaisessa työsuhteessa, olipa se sitten mikä tahansa. Ja niin kuin kuultiin tässä, että hän on lähtenyt sähköasentajasta sitten tähän kuljetusalalle ja ei ole ainakaan vielä katunut päätöstä. Kyllä. Miten tämä hakuprosessi etenee? Hakuprosessi etenee näin, että tässä on ihan hyvästi hakuaikaa, eli tuonne marraskuun 24.11. sinne asti on hakuaikaa, ja tosiaankin sitten hakuaika kun on umpeutunut, niin katsotaan kouluttajan ja työnantajan kanssa sitten ne hakemukset läpi, sen jälkeen kutsutaan haastatteluun ja sitten työnantaja ja TE-hallinto, kouluttaja tekevät sitten sen päätöksen. Miten muuten tieto tälle sitten valitulle tulee? Tuleeko kirjeenä vai soittona vai? No meidän niin kuin vaatimus sillä tavalla, että meidän täytyy lähettää kyllä se kirje, mutta olemme nyt pyrkineet sitten tekstiviestillä esimerkiksi lähettämään haastatteluaikoja ja sitten myös valintoja. Että vähän nopeammin. Tuo posti on pikkusen hias nykyään. Kyllä. Kiitos. Anonyymi kysyy täällä chatissa, että voiko hieman iäkkäämpi henkilö hakea? No ei ainakaan niin kuin
meidän näkökulmassa ei ole minkäänlaisia esteitä, kunhan nyt sanotaan, että ei ole eläkeikää lähimpään seuraava vuoteen astumassa voimaa sitten, että ehtii sitä työuraa pikkusen pitempäänkin tekemään, että ihan hyvin pystyy ihan jääkkäämpikin hakemaan sitten. Entä onko kielivaatimuksia? Suomen kielen taito täytyy olla sillä tasolla, että ymmärtää koulutuksen sisällön, mitä siinä koulutetaan, ja sitten ymmärtää kaikki ajo-ohjeet, mitä hän sitten työelämässä tulee saamaan sitten, sekä asiakkaiden antamat ohjeet, ja pystyy lukemaan heidän tekemiä ohjeet ja määräyksiä, mitä sattuu reitillä olemaan. Sen takia täytyy suomen kielen taito olla sillä tasolla, että ymmärtää varmasti, mitä niissä on, että pystyy turvallisesti toimimaan työtehtävissään sitten. Entä onko muita tämmöisiä vaatimuksia, miten fyysistä raskasta työ on? Onko siinä jotain terveydellisiä vaatimuksia? No totta kai työhän on fyysistä työtä, mitä tullaan tekemään siellä, eli selkä, polvet, olkapäät, hartiat, kaikki on totta kai kovalla rasituksella sitten, että semmoinen perusterve ihminen täytyy olla, että ei saa niissä olla aikaisempia vammoja tai sairauksia, koska ne ei tule kyllä kestämään tällä alalla, että se on sen verran fyysistä, mutta peruskunto taas ei tarvitse lähtötilanteessa olla hirvittävän hyvä, koska kyllä tämä työ on sen verran raskasta sitten taas, että se pitää sen kunnon yllä, niin kuin Juhokin varmaan voi todeta, että kuntosalille ei tarvitse välttämättä lähteä aina työpäivän jälkeen sitten. Joo, ei kyllä, että se on. Riippuen päivästä, niin kyllä on ihan joka paikka, joka lihasryhmä kipeänä, että kun kotiin pääset, että jos ei viimeistään silloin, niin viimeistään seuraavana päivänä kyllä. No päivät taitaa olla, Juho, aika vaihtelevia, mutta pystytkö kuvailemaan, että minkälainen on sinun tyypillinen työpäivä? No, vähän tässä sanoit, minkälainen on tyypillinen, koska se on siis todella vaihtelua, että sä lähdet niin kuin johonkin, että oot ajanut jotain tiettyä, vaikka ajanut 3 kuukautta tai 2 kuukautta jotain samaa, sitten lähdet, niin kuin, että hei, tässä on, niin kuin, että sä et niin kuin, omassa päässä et kuvitellut, että hei, tai niin kuin, silleen, että tiedät, niin kuin, että menet töihin, että no niin, tämä alkaa tässä tälleen, ja sä tavallaan suunnittelit sen koko päivät, no tämähän menee samalla kaavalla. Sitten yhtäkkiä tuleekin lennosta joku vaihe, sä saattaa apua, nyt lähdetäänkin sinne, ja tämä muuttuu ihan täysin. Ja, että ei ole oikeastaan silleen, tuo on vähän hankala tolleen, koska se voi muuttua ihan mikä päivä vaan, tulee joku muutos siihen tai sitten jotain eteen, mutta... No entäs, olisiko tämä helpompi kysymys, että minkälainen työporukka teillä on? Työporukka on kyllä tosi hyvä, että niinku melkein keneltä vaan voi kysyä kännykän välityksellä mitä vaan. Et jos jotain kysyttävää on, niin melkein parempi on työkaverille kilauttaa. Niin kun, että sitten moni on sanonut, että ihan kun yötyötä pääosin, tai todella moni on nyt yövuorossa, niin että hyö pitää sitten äänettömällä yön. Että voi soittaa ihan yötä päivän kanssa, niin kun että jos hyö ei vastaa, niin hyö ei vastaa. Että ei se heitä häiriä, koska heillä on todennäköisesti äänettömällä, että et voi käytännössä häiritä. Että niin. Mutta kannattaa aina kysyä, että kenelle voi soittaa, milloin voi soittaa, mihin kello on aikaa, jos on jotain kysyttävää. Mutta tosi hyvä niin tukiverkosto on kyllä sille, että melkein kelle vaan voit soittaa. Että. No mikä tässä työssä on ollut tähän mennessä parasta? No varmaan tuo, ainakin itseäni yllätti tuo fyysisyys, että miten fyysistetään on, koska en mä ole, kuten sanoin, niin sähkömies, ja sitten kun lähdin tähän ihan extempore, niin se oli semmoinen, niin mä ajattelin, niin kuin, että hän istuu autossa ja ajaa, että sä, niin kuin, sä pysäyt, terve, ja lähdet taas ajaamaan, ja sä istut taas tunnin pari autossa, ja sä istut ja käännelet sitä rattia, että ei se niin kuin, että sit sä oot kohta semmonen niin rekkamies, että niin kuin, sä syöt ja sä ajat, että ei ole kovin kummosta, mutta kuten sanoin, niin mä en ollut, mitähän mä olisin 80 jotain kiloa ollut, niin on tippunut 75 on nyt jotain, niin kuin, 10 kiloa karistu ihan, kun sain nyt kun lähdin tähän istumaan ja kääntelemään sitä rattia, että on ihan tehdä asti. Hyvä. Onko vielä jotain, mitä Traffikan puolesta haluat kertoa tästä koulutuksesta? Mun mielestä tämä on erinomainen mahdollisuus päästä hyvään ammattiin. Tämä on nopea tie ammattiin ja nyt on hyvämainen yritys tällä taustalla, minne sitten työllistyminen tapahtuisi niiltä, jotka onnistuu sen koulutuksen niin kuin hyvin käymään läpi. Se tietysti on edellytyksenä siinä tässä näin, mutta nopea käytännönläheinen koulutus ja sieltä ammatti. Entäs Ritva, vieläkö hakuprosessista jotain, mitä haluat nyt erityisesti terottaa ja muistuttaa? No haluan aina terottaa sitä, että hakemuksia varmasti tulee, koska hakuaikaakin tässä on, ja niin kuin tuossa Olli sanoi, että takana on hyvin maineikas firma,
firma ja tiedetään täällä Kuopiossa ja ihan varmasti Suomessa kuin mikä on Veeman. Haluaisin tietysti painottaa se, että henkilö, joka haluaa tähän hakeutua, niin ehdottomasti perustella sitä hakemusta. Siellä on mahdollisuus perustella, mutta miettiä oikein kunnolla sitä, että miksi juuri minä ja minkälaisen panoksen minä voisin antaa sitten tuolle työnantajalle ja mitenkä sitoutunut minä olisin siihen työtehtävään sitten. Ja tosiaankin tässä vielä haluan painottaa sitä, että tämä on 140-päiväinen, niin kuin Olli tuossa sanoi, mutta jokaisellehan tehdään semmoinen henkilökohtainen suunnitelma siinä opiskeluaikana. Ja niin kuin tuossa Janni sanoi, että sitten, että kuka lähtee pitkälle linjalle ja kuka lähtee jakeluun, niin sehän sitten myös ratkaisee sitä, että työssäoppiminen voi alkaa jo aikaisemmin, mitä sitten muilla. Että. Ja sitten tietysti tarkoitus on rekrykoulutuksessa aina työllistyminen ja hyväksytysti suorittaneet kyllä ovat työllistyneet tuonne Veemanniin. Ja ei sieltä ole juurikaan lähdetty pois sitten sen jälkeen, kun sinne on työpaikka tullut. Että ehdottomasti hakemaan ja perustella hyvästi. Hyvä. Tässä on tullut nyt kaksi kysymystä tänne chattiin. Eli anonyymi kysyy ensin, että mitenkäs palkkapuoli koulutuksen jälkeen? No palkkahan lähtee kuljetusalalla sillä tavalla, että siellähän ei ole mitään harjoittelijan palkkoja tai muita tämmöisiä, missä kaupan alallahan taitaa olla jotakin pienempää palkkaa, nautitaan alkuun, mutta kuljetusalalla pääsee ihan heti siihen täyteen peruspalkkaa kiinni kaikki ne lisinneen, mitä vaan ne kaikki lomat ja pekkaiset kaikki alkaa kertymään heti työntekijälle. Eli palkkaus on tällä alalla niin kuin minun mielestä hyvää verrattuna monen muuhun alaan ja tosiaan sitä vapaa-aikaa myös kertyy sitten todella paljon kuitenkin, koska työpäivät on kohtuullisen pitkiä, mitä tehdään per kerta, niin arkivapaita syntyy pelkästään siitä jo paljon. Sitten kertyy täydet vuosilomat, kertyy 30 päivää vuosilomia, kun on tietyn aikainen työsuhde takana. Ja sitten näitä pekkaspäiviä, eli työajan lyhennyksiä myös kertyy sitten liki 20 päivää vuoteen sitten, että siinä kyllä ehtii sitä omaa harrastustakin hoitamaan sitten työn ohella. Hyvä, kiitos. Haba kysyy, että missä vaiheessa koulutukseen liittyvät maksut tulevat, jos otetaan huomioon työttömyydestä johtuva talouden niukkuus, ja onko tähän saatavilla tarvittaessa taloudellista tukea? No tähän aikatauluun silleen, että kustannuksiltahan tämä on osallistujille hyvin edullinen koulutus. Tässä niin kuin periaatteena on semmoinen, että koulutuksen osallistuva opiskelija maksaa ne asiat, mitkä hän saa niin kuin sanotaan, fyysisesti käteen, ajokortin luvan ja tämän tyyppiset asiat. Ja ne on pieniä itse asiassa tässä asiassa. Siinä ihan ensimmäisenä koulutuksen alkuvaiheessa tulee ajokorttilupa, mikä on 35 € tänä päivänä. Ja sillä päästään kyllä sitten jo liikenteeseen, että pienillä summilla tosiaan pääsee tässä eteenpäin. Ja koulutuksen aikana taloudellinen tukihan tulee sieltä työttömyysturvasta, jos henkilö on työtön tai työttömyysuhan alainen, että se on sitten maksajana. Saako siihen jotain korotusta, onko se perus? No siihen saa pienen korotuksen ja myös kulukorvauksen sitten viitenä päivänä viikossa. Hyvä, kiitos. Aika kattavasti ollaan tässä vaiheessa saatu käytyä läpi. Olisiko nyt vielä jotain, mitä haluatte tuoda esille? No minä voisin kertoa sen verran, että vielä kun siihen Ritva viittaviin hakemuksiin, kun sitten lähdette tekemään näitä hakemuksia, niin mahdollisimman laajasti kertoa itsestä ja minkä takia haluaa sinne alalle, että vaikka siellä on hyvin selkeitä kohtia, että vaan raksi ruuttuun ja se riittäisi, mutta sitten siitä ei saa niin työnantajana ei saa, eikä kouluttajana ei saa paljon jokainen irti välttämättä sellaista perushakemuksesta, että niin paljon vaan tietoa itsestä, kun vaan pystyy sinne hakemukseen kirjoittamaan, niin se avittaa meitä valihtamaan siihen haastatteluun ja sitä kautta pystyy työllistymään sitten helpommin tai pääsee tähän koulutukseen mukaan sitten. Hyvä. Tähän liittyen tuli vielä kysymys, että anonyymi kysyy, olen valmis kuski, niin otatteko suoraan töihin? Suoria työhakemuksia voi laittaa aina meille sähköpostilla tulemaan, mutta tähän koulutukseen ei ehkä kannata välttämättä sitten hakeutua, se on ihan valmis kuljettaja jo mielestään sitten, että on työkokemusta takana ja muuta, niin silloin kenties ihan tavallinen työhakemus vaan sitten. Hyvä. Voitaisiin vielä käydä semmoinen viimeinen kierros. Kertokaa, miksi kannattaa ehdottomasti lähteä hakemaan tähän Veemanin rekrykoulutukseen. Minä aloitan. Ehdottomasti. Aina kannattaa työvoimakoulutukseen hakeutua ja rekrykoulutukseen varsinkin. Ihan ehdottomasti. Niin kuin Olli sanoi tuossa, että halpaa koulutusta tai kallista koulutusta, mutta halvaksi tulee sitten hakijalle ja opiskelijalle. Ihan ehdottomasti ja hyvät perustelut sinne.
miksi kannattaa lähteä Vemanille? No tai tähän rekryy ainakin kannattaa lähteä ja Vemanille. Nopea koulutus ja todella helppo, niin kun, jos ei ole oppisopimuksia, on todella vähän nykypäivänä, vaikka se ehkä on yleistymässä kuitenkin sekin, mutta tämä on niin kun next best thing siihen verrattuna, että niin kun, jos näihin pääsee, koska kuitenkin hakijoita on sen verran, niin todella niin kun, kätevä tapa vaihtaa alaa tai ammattia tai sitten lähteä niin kun, uuteen, niin ihan kyllä suosittelen ihan, ja sitten tuo, että jos tykkää niin kun, pitää työtä tekemällä itsensä kunnossa niin kuin siinä omassa työssä, niin tämä on kyllä niin kuin jakelupuolen, niin kunto pysyy kyllä yllä ja päivät menee ihan kuin siivillä, koska tämä on niin kuin, se on niin kuin yhtä jaksoa, kun sä rupeat aloitat aamulla tekemään, niin sä sitten se vaan menee niin kuin sitä yhteen ja samaa niin kuin tehdään, että sä vaan tavallaan aloitat aamulla ja sitten kun se vaan menee se päivä sitten niin kuin silleen niin kuin seuraavan kerran tavallaan niin kuin sitten pysähdyt, niin se on sitten, oho, tää on jo ohi, niin kuin, että välillä on lyhyempää, välillä on pitempää päivää, saattaa olla 10 tunnista, saattaa olla 6 tunnista, mutta sitten taas se just passaa tolleen, niin kuin, että jossain menee vähän yli, jossain menee vähän ali se, että tunnit on aika lailla samat sitten kuitenkin. Joo, nopea tie kunnon ammattiin, hyvään firmaan, ja koulutus on semmoinen tosiaan sitä vielä, painotan tässä näin, että koulutus on semmoinen, mikä on nyt suunniteltu nimenomaan tähän ammattiin. Eli tästä on niin kuin monessa muussa koulutuksessa, niin käydään kaiken maailman siinä ympärillä olevaa semmoista yleistä härpäkettä, mutta tässä on koko koulutus on rakennettu palvelemaan tätä tulevaa ammattia. Että tässä käydään nimenomaan keskitytään niihin asioihin, mitä sitten siellä tulevassa työelämässäkin tarvitaan. Ja edelleen noihin hakemuksiin, niin komppaan tässä Ritvaa ja Jannea samalla tavalla, että minä ainakin kun luen niitä, niin kiinnitän niihin motivaatioasioihin, että jos sinne pystyy kertomaan, miksi haluan tähän tehtävään, niin ne on ainakin minun siinä valintaprosessissa niin plussia kyllä. Joo, kyllä. Eli tämä rekry on totta kai sen takia äärettömän hyvä hakukeino ja meidänkin hyvä keino saada työntekijöitä, koska silloin voidaan kouluttaa suoraan näitä meidän näköisiä työntekijöitä. Saadaan valikoitua itse ensinnäkin se porukka, ketä lähdetään kouluttamaan sinne sitten ja tiedetään, ketkä sinne meidän tiimiin istuu erittäin hyvästi niin kuin joukkoon sitten, ja mutta siinä on kuitenkin kaiken ikäisten ja kaiken näköisten kuitenkin helppo sulautua sinne joukkoon ja ehdottomasti voi hakemaan. Hyvä. Kiitos paljon teille meidän vieraillemme tänä aamuna. Kiitos kaikille etäkatsojille kysymyksistä. Pysykää linjalla ja ei kun tsemppiä työnhakuun. Kiitos ja moi moi!